Jumalan armo ja rauhaa, ystävät. Olette oikein sydänlämpöisesti tervetulleita tähän meidän avainmedian iltaamme ja tilaisuuteemme. Ja erityisesti Tauno Toukola, olet tervetullut tänne Harjavaltaan. Ja avainmediaan liittyen mehän lähetimme viestiä Ukrainan työhön, tätä avustuspuolta siihen liittyen aikaisemmin, niin on hienoa, että me saatiin nyt sitten avainmedia myös ihan paikalle. Eli siitä on jo varmaan jo silloin, kun sota syttyi, niin niissä vaiheissa lähti se viesti, että voi avainmedian kautta yksi hyvä, turvallinen kanava välittää Ukrainan sotaa kärsivien tukemiseksi rahaa. Mutta hienoa, että nyt saadaan varmaan kuulla aika laajastikin avainmedian kuulumisia, ja on hienoa, että tällainen tilaisuus meille tänne järjestyi tänään. Ja tähän alkuun ihan lyhyt ajatus, tai lyhyesti ajatuksia, mitä mulla on mielessä, ennen kuin rukoillaan. Itseäni jäi puhuttelemaan, on kuullut tällaisen, muistaakseni oli kirkkoherra nimeltä Malmivaara, joskus muinoin. Ja hänellä oli 3 lasta kuollut. Hän oli haudannut 3 lasta. Ja elettiin sellaisia maailman aikoja, että varmaan lapsikuolleisuus siihen aikaan oli vähän yleisempää kuin mitä se nyt tänä päivänä on. Ja joku seurakuntalainen oli tuonut sanoman, koki, että Jumalan sydämeltä tälle kirkkoherralle näissä vaiheissa. 3. kerran minä kysyn sinulta, rakastatko sinä minua? Ja joskus varmasti oot huomannut, että rakkauttamme koetellaan ja meillä on kysymysmerkkejä. Uskon, että tällä kirkkoherrallakin oli paljon kysymyksiä. Ja sitten tuli tällainen sanoma, että 3. kerran minä kysyn sinulta, rakastatko sinä minua? Ja myös suhteessamme toisiimme. Eikö totta, että välillä ollaan haastettuja? Se veljesrakkaus, sisarrakkaus, sekään ei ole aina yksinkertaista. Tulee haasteita. Ja tähän liittyen haluan lukea 1. Johanneksen kirje, luku 3, jae 11. Tämä on se sanoma, jonka te alusta asti olette kuulleet. Meidän tulee rakastaa toinen toistamme. Sitten sama luku jäi 23. Tämä on hänen käskynsä. Meidän tulee uskoa hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen nimeen ja rakastaa toisiamme niin kuin hän on meille käskyn antanut. Ja 4. luvun jakeesta 7. Rakkaani, rakastakaamme toisiamme, sillä rakkaus on Jumalasta. Jokainen, joka rakastaa, on syntynyt Jumalasta ja tuntee Jumalan. Joka ei rakasta, ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Siinä Jumalan rakkaus ilmestyi meille, että Jumala lähetti ainutsyntyisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttaan. Eli hänen kauttaan tämä on mahdollista. Kun tulemme haastetuiksi myös niin kuin tässä veljesrakkausasiassa, hänen kauttaan. Pyydetään, että Jumala vuodattaa rakkauttaan Pyhän Henkensä kautta, että me voimme myös rakastaa toinen toistamme. Rukoillaan. Kiitos Herra, että siunaat tämän meidän yhteisen kokoontumisemme. Ja kiitos, että siunaat Tauno veljeämme, kun hän tuo uutisia sieltä avainmediasta ja jakaa sanaa. Anna Herra kaiken sen ravita meitä tänään. Kiitos, mitä olet edeltä varannut tähän päivään varten. Kiitos Herra, että autat myös meitä, kun tulemme haastetuksi. Toinen toistemme rakastamisessa.
erilaisuutemme haastaa. Mutta auta meitä, Herra, että me emme niin kuin hylkäisi tätä opetusta, mistä 3 kohtaa kävimme äsken läpi. Että me emme antaisi periksi tässä asiassa, että me enää rakastaisi toisiamme, vaan että Herra, sinun avullasi, Herra, sinun kauttasi elämällä voisimme rakastaa toinen toistamme ja rakastaa todella näet koko maailman hädän ja avainmediakin, kun kaikkialla, suurin piirtein lähes kaikkialla operoi ympäri maailmaa, niin Herra, että tuo sinulta tuleva rakkaus saisi välittyä kaikille. Kiitos, mitä sinä olet tekemässä Jeesuksen nimessä. Aamen. Meillä on tänään, huomioikaa ja muistakaa, lähetyskahvio, että sitten lopussa ette kiirehdi kotiin, että mennään lähetyskahvioon. Ja tänään huomioikaa erityisesti, tuossahan on tuo meidän kolehtikippa tuossa takana, se kerätään lyhentämättä avainmedian työlle. Että huomioikaa tänään, että voidaan olla mukana tässä maailmanlaajuisessa työssä yhdessä. Eila Lindroos, tule johtamaan meitä 2 yhteislauluun tässä kohtaa. Rauhan tervehdys kaikille ja Jumalan armoa teille jokaiselle tasapuolisesti. Eli sieltä keltaisista kirjoista, joita sinne on jaettu, niin tämmöinen kuin 203. Ja täällä aletaan 2 kertaa läpi, niin päästään vähän vauhtiin mukaan. 203. Sua odotan jo saavu Herra, halleluja.
sitten 185, sinun laillasi Jeesus. Yksi, kahdeksan, viisi. Kiitos, Eila. Ihana laulaa yhdessä elävälle Jumalalle, eikö totta? Aamen. Tauno Toukola, ole hyvä. Tule tuomaan infoa ja mitä sydämellesi on. Rauhaa vielä minunkin puolestani. Täytyy kyllä ihmetellä, että täällä homma hoituu vähän niin kuin vierailevan puhujankin mieliksi, että ihan yllätyi, että joko nyt, mutta herra varjelkoottiin kuitenkaan ylittäisi aikaan ja pitkittäisi. Kyllä nyt on hyvä tilaisuus puhua jo hyvää asiaa, eikä sittenkään ylitetä sitä suurin piirtein normiaikaa, mutta aloitetaan kuitenkin näillä tämmöisillä videopätkillä, jotka kyllä puhuvat puolestaan, niin kuin sanotaan, että yksi kuva puhuu enemmän kuin 1000 sanaa, niin siinähän sitä paljon puhetta tuleekin, vaikka ne on lyhyitä pätkiä, mutta ne on hyvin koskettavia ja valaisevia tästä meille toivon mukaan kaikille rakkaasta asiasta, lähetystyöstä. Terveisiä myös ja terveisiä sinne kotikatsomoihin, milloin tätä siellä sitten katsottekin eri puolilla. Saako herra teitäkin siunata, niin kuin täällä ainakin on hyvä ilmapiiri heti kättelyssä. Täällähän jo vanhakin nuortuu heti, kun näkee siellä tällaisia valoisia, innokkaita ystäviä ja työtovereita. Toivottavasti ei kukaan kuitenkaan menetä tuota valoisuutta sitten päinvastoin. Saako herra, niin kuin hän lupaa, uudistaa meitä päivä päivältä. Jopa silloinkin, jos ulkoinen ihmisemme menehtyy, niin sisällinen kuitenkin päivä päivältä uudistuu. Valtava mahdollisuus jälleen tälle päivälle ja mikä sen parempi kuin aamusta heti jo ottaa vastaan sen uudistamisen, mikä meille on aina päivälle, joka päivälle luvattu. Joka aamu on armo uusi, että ei tarvitse niin kuin iltaankaan jäädä odottamaan. Mutta etten lähtisi nyt rönsyilemään heti ainakaan tässä vaiheessa, niin katsotaanpa tuollainen terve tai tällainen infovideo tuolta avainmedialta. Se ei kestä ihan minuuttiakaan, niin silloin on hyvä lähteä liikkeelle.
Siinä oli aika raflaava kysymys, että pysytään hereillä ja päästään tähän mukaan ja mielenkiinto herää. Voisiko avainmedia olla sinun seurakuntasi lähetyssaarnaaja? Ja minä voin tuota vähän tarkentaa vielä aina seurakuntien päätöksistä ja toiminnoista. Voida kaikki olla vastuussa, mutta jokainen voi vastata itsestään ja omasta elämästään ja olla Herra edessä, kun hän meitä kutsuu ja myöskin lähettää lähetystyöhön. Ja siinähän on meille kaikille työtä. Se on niin hieno juttu, että vaikka ei itse voisi lähteä, niin kuin minulle esimerkiksi on tämä armo suotu, niin voi olla lähettämässä toisia ja Raamatun mukaan se on yhtä tärkeää ja yhtä arvokasta. Ja kyllä se on huomannut, vaikka joku 32 vuotta ollut tuolla eri lähetyskentillä, niin että on tosi arvokasta, että on lähettäjiä. Ei ne kannatukset aina ole niin häppöisiä sitten, jos ajatellaan sitä puolta, niin silti olle. Mutta sitten kun on käynyt niin, että jostain syystä joku seurakunta saattaakin lopettaa sen kannatusvastuun, siihen on eri syitä ja niin siinä kyllä kokee tarpeelliseksi tai niin kuin huomaa sen lähettäjien merkityksen ja tärkeyden, että ja rukous nousee, että joku tulisi tilalle, jos joku poistuu siitä rivistöstä. Ja Herra on armossa auttanut, että näin on käynyt, että meillä on ollut toista kymmentä lähettäjäseurakuntaa, ei millään suurilla summilla, mutta 10 seurakuntaa oli viimeksi sieltä Pohjanmaalta muuten, mistä minäkin olen kotosi. Niin kiitos niille pienemmillekin seurakunnille, jotka pienemmilläkin summilla on lähtenyt mukaan, niin on jonkinlainen toimeentulokin, niin kuin päätä näkyy, niin saatu turvattua. Että ei ole valittamista sitä. Silloin nuorena, kun teki sellaisen ratkaisun, että lähti hyvästä maallisesta työstä, kun oli kutsu Herran työhön, ennen kuin Tamrolla olisi ollut kohta ylennys tuotepäälliköksi siitä sairaaltarvike-edustajan hommasta, niin tein kyllä sen päätöksen. Eikä se nyt oikeastaan mikään väärä valinta tietyllä tavalla ollut, kun siinä odotellessa, kun odotin ovien avautumista, niin oli kuitenkin hyvä vähän hankkia sitä leipääkin. Ja tiesin, että ei tästä tule minun elämäntehtävää. Mutta kyllä se oli jännä kokea, että olin kunnon palkallakin joskus ja työsuhde autolla liikkeellä heti nuoresta, kun 120 hakijasta 4 valittiin, niin meikäläinenkin, kun Herra antanut pikkasen niin kuin meille saarnaajille työntekijöille puhelahjaakin, niin sen verran nöyrästi osaisin siellä puhuttelussa esittelyssä esiintyä, niin nehän innostui, eikä he katuneetkaan, kyllä tosiaan yrittivät saada pään käännettyä, että jos se on autostakin tai palkastakin, niin sanon vaan, niin ei me sua haluttaisi menettää, mutta kiitos Herralle, että pysyin siinä päätöksessä ja vaikka palkka putosi kolmannekseen siitä, mitä sain ja auto lähti alta ja pikkasen tippasilmässä lähdin sitten Larsmon lähetyskotiin sinne Pohjanmaalle rukoilemaan ja paastumaan, etsimään Herran kasvoja, että miten Herra sitten avaa. Ja onhan Herra avannut, että pitkin maailmaa on oltu evankeliumia viemässä ja sitä ennen jo 3 seurakunnassa saimme palvella. Ja Amerikoissa käytiin raamattukouluakin silloin. Ja Larsmon lähetyskodissa olin 2,5 vuotta johtajana. Sekin oli hyvää opetusta, kun se oli semmoinen palkaton vapaaehtoistyö talkooperiaatteella. Ja sanonpahan sellaisen vinkin, ihan kun oli hyvin vähissä ne varat, niin päätettiin ja vaimo oli samaa mieltä, niin kuin yleensäkin on oltu. Ja niin, että laitettiin kerrankin kaikki. Tietysti joku voi sanoa, että kun vähän rahaa, niin helppoa ne on laittaa, että ei se paljon, kun ei ole suuresta summasta kyse. Mutta kyllä, jos ne viimeiset rahat on, niin ajateltiin, että laitetaan Herran työhön ja uhrataan, niin kun on niin paljon Raamatussa lupauksia. Esimerkiksi tämä, muistaakseni Luukas 38, antakaa niin teille annetaan hyvä mitta, sullottu, pudistettu ja kukkurainen annetaan teidän helmaanne, sillä millä mitalla te mittaatte, sillä mitataan teille takaisin. Ja toissa Raamatun
kohdassa vielä sanotaan, vieläpä teille lisätäänkin. Että, ja tiedätte, muistatteko, Malakian kirjassahan se on, että tuokaa täydet kymmenykset varastohuoneeseen, sanoi Herra Sebaot, ja siten koetelkaa minua. Eli ihan lupa, ei missään muussa, mutta tässä asiassa on lupa koetella Herraa tässä antamisessa. Ja sitä kelpaa tehdä, siihen ei oikein ole mukaan lähtiöitä, mutta mä haluan oikein omasta kokemuksesta suositella, että on mielenkiintoista, paljon parempi korko ja voitto tulee, mitä esimerkiksi pankkiin laittamalla niitä ylimääräisiä. Eihän nyt kuulemma korkoja, näin mä oon kuullut, niin paljon edes on. Onhan sitä kaikenlaista temppuilua sitten, ja jotkut jopa erehtyy kuulemma lottoamaankin vielä uskovastikin, että jos täällä on sellaista liikkeellä, niin tehdään parannusta tänä päivänä ja annetaan Herralle nekin varat, niin varmaan on voittoprosentti paljon parempi. Ainakin jos ajatellaan ihan sitä, mihin ollaan matkalla. Jeesus opetti meitä ei ollenkaan kokoamaan aarteita maan päälle, vaan taivaaseen, eikö näin? Että suosittelen lämpimästi. Ja itsekin haluan oppia tästä lisää. Ajatelkaa Jeesuksen sanat löytyy apostolien teosta, niin täytyy olla tärkeät, kun ei edes evankeliumi enää sopinut, niin apostolien teossa sitten, ettei kokonaan olisi sitä missattu, niin siellähän sanotaan Jeesuksesta, Jeesuksen opetus ja lupaus. Sieltä muistaakseni luvusta 20, autuampi on antaa kuin ottaa. Ja kyllähän me nyt ymmärretään, että aika mukavaa ottaakin, jos joku vaikka yllättää antaa 100, niin ei se nyt pahalta tunnu. Mutta Raamatun mukaan autuampaa, onnellisempaa antaa se 100 kuin olla ottamassa. Että siinä voidaan vähän kokeilla, että ollaanko me vielä lihallisia vai luotetaanko Jumalan sanaa. Ja toinen käännös sanoo, antaminen tekee onnellisemmaksi kuin saaminen. Ja toinen käännös näistä englanninkielisistä, mitä on tutkinut, antamisessa on suurempi siunaus kuin saamisessa. Eli tämmöinen pieni suositus ja esittely myöskin lähetystyön uhraamisesta. Ja mikä sen tärkeämpää olisi kuin lähetystyö? Se on Jeesuksen viimeinen käsky mennä kaikkeen maailmaan saarnaamaan evankeliumia kaikille luoduille. Ja nimenomaan, vaikka ei itse lähtisi, niin ei tarvitse ajatella, että no se ei koske mua, ei mua ole kutsuttu eikä mua ole lähetetty. Olisi ollut haluakin, mutta jotenkin ne ei ymmärrä siellä seurakunnassa, että pitäisi tuota lähteä kannattamaan. Niin, nimittäin kannattajia, työn tukijoita, uhraajia tarvitaan samalla lailla. Ja sama lupauskin vielä kuuluu, se on Raamatusta sekin. Taisteluun menevällä ja kuormaston luo jäävällä on oleva melkein samanlainen osuus. Ei, vaan yhtäläinen osuus. Eli yhtä, ja niin kuin sanoin, niin kyllä me ollaan niin kiitollisia, että lähettäjiä on aina sen verran löytynyt, että on pärjätty ja tultu toimeen ja vähän voitu siellä sitten kentilläkin, kun on köyhissä maissa oltu, niin auttaa paikallisiakin työntekijöitä ja muuta, kun on vähän sekin ollut, mistä antaa. No, tuossahan esittelyvideossa oli tämä tällainen hyvä motto, ettei yksikään hukkuisi. Niin muistatteko yhtään, kuulostiko tutulta, että löytyisikö Raamatusta tällaista, ettei yksikään hukkuisi? Todennäköisesti löytyy, kun tällainen kysymys asetellaan. Mistähän jakeesta? Ei ole mikään kovin outo jae. Mä voin sanoa sen albaniaksi, vaikka jos se yhtään auttaisi koko jakeen. Sepse peren dia ats edesi boten se labirin et ite vetem lindurin tsekus dotsebe sonne töhtö mos humbas portoket jätene per jetsme. Ja englanniksi antaa se osaatte. So God loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish, but have an everlasting life. Nyt jo tuli mieleen. Joo, hyväksytään. Joo, siellähän se on suomeksi, niin kuin tosi muistatte kaikki, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi. Ettei yksikään hukkuisi. Sitä varten tehdään lähetystyötä, ja kiitos Jumalalle, että myös avainmedia tekee sitä väkevästi ja
tehokkaasti Jumalan armon avulla. Ja te tiedätte monet Aaron Ibrahimin, hän on muutenkin semmoinen radikaali kaveri, niin kuin meidän pitäisi vähän ollakin uskon asioissa. Niin hän on sanonut näinkin tästä koronapandemiastakin, että se on meille siunaus enemmän kuin kirous, koska tätä satelliittikanavien kautta tehtävää lähetystyötä niin ei voi tämmöiset pandemiatkaan estää. Että se on kyllä, ja muutenkin kun ajatellaan noita muslimimaita, missä paljon avaimedia tekee työtä ja sinne lähettää näitä lähetyksiä, missä myös koko ajan tulee paljon ihmisiä uskoon, ja on niitä muitakin maita, mutta erikoisesti tiedätte, muslimit on sellaisia tiukkoja. Ja joskus käy niin, jos sinne lähtee, että sieltä ei ole enää paluuta, mutta aina voi mennä, kun käsky kuuluu, menkää ja julistakaa evankeliumia. Mutta kun nämä lähetykset, esimerkiksi mitä katsotaan myöhemmin, tämä Al-Hayat-kanavan kautta tehtävä laajamittainen työ, niin eihän sitä oikein voi pysäyttää. Jopa nyt tuolla Ukrainassakin, niin radion kautta avainmedia on tehnyt jo ennen tätä vaikeutta ja sotaa, niin siellä työtä. Ja vaikka joku antenni on sieltä jo tuhottu, niin vielä siellä lähetykset jatkuu, niitä on useampia sinne laitettu. Mutta mainossa taas yhtä kirjaa tässä välillä, eikä ole edes kallis. Että tässä on yksi lähetyskirja Rauno Jalavistosta, joka on tuolla Kiinassa tehnyt työtä ja osaa tietenkin sitten tuon kiinan kielenkin. Ja hänestä sanotaan, että pienten kokousteltujen arka puhuja kypsyi vaikeuksien kautta paimeneksi ja lähetystyöntekijäksi. 30 vuotta lähetyselämää Taiwanissa ja Kiinassa olivat seikkailu, jossa huono itsetunto ja perässä juoksevat poliisit pakottivat jatkuvasti huutamaan apua taivaalliselta isältä. Rauno Jalaviston elämä ja työ Kiinan vainotun seurakunnan rinnalla. Onnellinen on siitä huolimatta kirjan nimi, eli ei se pahalta kuulosta. Että, ja niin, hinta. 18 euroa, eihän ole kallis, ja kun siitä tänä päivänä vähennetään vielä 8 euroa, niin aina vaan on helpompi hankkia tämäkin. Eli 10 eurolla, ja siinä on paljon hyvää lukemista, että ei varmaan kadu, jos tämmöisen hankkii. Ja vaikka laittaa kiertoonkin sitten, niin lähetysasia menee eteenpäin sitäkin kautta, kun ensin sen lukee ja saa kokea sen uudistuksen taas tässä asiassa, lähetysasiassa ja näyssä. Mutta mennäänpä seuraavaan video, eli kaikkihan me arvostamme ja rakastamme tätä juutalaistyötä, niin siitä seuraava video, Shelanu-niminen pätkä. Avainmedian työ juutalaisen kansan tavoittamiseksi alkoi 1980-luvun lopussa raamattujen jakamisella juutalaisille entisessä Neuvostoliitossa. Satoja tuhansia raamattuja oli jo jaettu, kunnes 2000-luvulla tultaessa esiin nousi yhä selkeämpänä haasteena se, miten juutalaiset voisi saavuttaa kokonaisena kansakuntana. Vastaus on median kautta. Syntyi yhteistyö Israelissa olevien messiaanisten yhteistyökumppanien kanssa, kuten Revive Israel ja evankeliointikeskus Dubitin ja Avainmedian välille. Yhteistyön tuloksena perustettiin internettelevisio nimeltä Israel High, eli Israel elää. Työ lähti hyvin liikkeelle ja välineelle paikallisten messiaanisten rohkeuden kasvaessa koko vastuu kanavasta siirtyi heille ja kanavan nimi muuttui Yeshua Haiksi, eli Jeesus elää. Uusi käänne tapahtui syksyllä 2019, kun israelilainen kaapeli-tv-operaattori HOT otti yhteyttä kansainväliseen kristilliseen KTV:hen ja tarjosi heille sopimusta ongelma-ajasta, joka voisi nyt vihdoin, vuosien rukousten jälkeen, olla hebrean kielenä. Tämän tarjouksen ja KTV:n ympärille löytyy pian paikallisia messiaanisia kumppaneita sekä avaimia. Syntyi kanava nimeltä Shelan, eli meidän. Lyhyen valmistelujakson jälkeen kanava käynnistyi huhtikuussa 2020 ja se lähti heti rohkeasti vastaamaan juutalaisten kannalta kaikista kipeimpään ja rohkeimpaan kysymykseen.
Voiko henkilö olla juutalainen ja samaan aikaan uskoa Jeesukseen Messiaan? Kanavan käynnistyminen aiheutti valtavan palautevyöryn ja Shelan vaadittiin suljettavaksi, sillä sanomaa Jeesuksesta myös juutalaisten Messiana ei pidetty hyväksyttävänä. Painostus operaattoria kohtaan kasvoi lyhyessä ajassa niin suureksi, ettei Shelan voitu antaa jäädä kaapeliverkkoon, vaikka laillista perustetta sopimuksen purkamiselle ei ollut. Sopimus siis peruttiin, mutta sitä edeltävän raivoisen vastustuskampanjan seurauksena koko Israel on nyt kuullut Kanavasta ja sen sanomasta, joten Shelan on tullut jääneksi. Nyt on juutalaisen kansan aika kuulla evankeliumi. Löytyy myös tällainen kirja tuolta kirjapöydältä tästä aiheesta. Messias ja rabbien opetukset. Miksi juutalaisuus ei hyväksy Jeesusta Messiaana? Tämän on kirjoittanut tällainen Eitan Barniminen veli, joka on syntyisi sieltä Israelista Tel Avivista. On suorittanut maisterin tutkinnon ja väitellyt tohtoriksi. Ja täällä kirjan esittelyssä sanotaan muun muassa, aina Messian ajoista lähtien rabbit ovat asettuneet evankeliumia vastaan, tieten tahtoen he estävät juutalaisia kuulemasta siitä ilmaisesta pelastuksen lahjasta, jota heille tarjotaan juutalaisen Messian kuolemassa ja ylösnousemuksessa. Mutta nyt salaisuus on paljastettu. Tämä nyt sattuu maksamaan 20, mutta siinäkin on jo 5 € alennus, että ei se nyt sen pahempia. Hyvään tarkoitukseen tietysti evankeliumin työhön menee tuostakin nuo varat. Mutta siirrytään heti tässä pitemmittä puhetta toiseen tärkeään aiheeseen, eli muslimien saavuttamiseen. Ja kuunnelkaapa, kun nyt somalitasta katsomme seuraava video, miten vähän oli Somaliassa uskovia tiettynä aikana ja paljonko niitä sitten myöhemmin jo alkoi tulla uskoa. Ja luku vaan, kiitos Herralle, siitä lisääntyy edelleen. Mutta katsotaan ja kiitetään Herraa. Somali kansa on vähiten evankelioitu kansa koko maailmassa. Vuonna 2000 kuultiin viimeisen silloin tiedossa olleen somaliuskonnon kokeneen marttyyrikuoleman. Tiedossa ei ollut enää ainuttakaan uskovaa koko Somaliassa. Klaanien tiukka ote omista jäsenistään, pitkään kestänyt sisällissota ja verenvuodatus tekivät Somaliasta yhden vaikeimmista kansoista tavoittaa. Lähetyssaarnaajien oli mahdotonta tehdä lähetystyötä ja moni sitä yrittänyt menetti henkensä. Mutta Jumalalle mikään ei ole mahdotonta. Siksi meillä on tänään hyviä uutisia. Jotain vuosia sitten pieni joukko Euroopassa asuvia uskonnolleita somaleja astui rohkeasti esiin julkaisemalla videon YouTube-kanavalla. Videolla he kertoivat uskostaan Jeesukseen. Heidän joukossaan olivat myös Shino ja Shania Gabo, joita Jumala erityisesti kutsui tavoittamaan Somalian kansaa evankeliumiin. Yhteistyössä avainmedian kanssa Shino ja Shania Gabo aloittivat erittäin tehokkaan ja korkealaatuisen sosiaalisen median projektin, jonka kautta on tavoitettu somaleja ympäri maailmaa, jopa Suomessakin, mutta erityisesti juuri Somaliassa. Vaikka työ on ollut raskasta ja Gabojen henkeä on humattu niin oman perheen kuin imamienkin kehotuksesta, olemme viimeisen 5 vuoden aikana saaneet yhdessä iloita jo yli 5 000 somalin uskoon ilosta. Ihmiset pyytävät raamattuja ja kysyvät paljon kysymyksiä. Virtuaaliseurakuntia ja pieniä somalien rukousryhmiä on perustettu ja jopa kastekokouksia on pidetty internetin kautta. Yhdessä AMMedian tiimin kanssa on perustettu internetsivut, YouTube-kanavat sekä tuotettu televisio-ohjelmia, joita on sosiaalisen median kanavien lisäksi näytetty myös El Shaddai-satelliittikanavan kautta Etiopiassa, jossa asuu yli 4,5 miljoonaa somalia.
niin sosiaalisen median kautta mahdollisuuden tavoittaa ihmisiä vaikeimmillakin alueilla yli kaikkien rajojen. Ja nyt vihdoin saamme nähdä myös sodan seurauksena syntyvän ja jatkavan kasvun. Olemme todella iloisia siitä etuoikeudesta, että Avainmedia Suomessa saa olla mukana tässä työssä yhdessä työn tukijoiden kanssa. Tule sinäkin mukaan. Aamen, vaikka ei mentäisi tämän pitemmälle, mutta vielä on tavallaan, en mä osaa verrata, että onko paras jäljellä, mutta sellainen video kohta katsotaan, missä on sitten vielä laajemmin siitä mahdollisuudesta ja vaikutuksesta, mitä niin sanotut al-hajat arabiankielisen kanavan kautta tehdään eri puolilla maailmaa, niin kuin täällä jo aloituspuheenvuorossa kuultiin, että se on hyvin laajaa. Tulee vaan mieleen tästä Somalian tilanteesta, siis siellähän ei, niin kuin kuulitte, vaikkei niin hyvin näkyisikään, kun aurinko paistaa, emmekä siitäkään valita, mutta kuulee hyvin ja vähän näkeekin, niin siellä ei oikeastaan uskovia ollut ja sitten niitä myöhemmin olikin, evankeliumi oli julistettu ja näitä lähetyksiä lähetetty niin 5000 ja tosiaan niitä on jo paljon enemmän. Kun luette näitä avaimedialehtiä, kuinka monelle tulee avaimedialehti? No niin, toivottavasti loputkin tilaavat tämä sitten ja lukekaa teki, jolle se tulee niin entistä tarkemmin. Minäkin, minulle tulee paljonkin lähetyslehtiä ja hengellisiä lehtiä, mutta nyt on tullut luettua paremminkin jo melkein aina läpi nämä lehdet, että on sitten paremmin jyvällä, mutta kyllä täällä kerrotaan hyvin paljon. Tuossakin on, en lupea lukemaan, mutta että koko maailma laajuisesti oikeastaan työtä tehdään eri puolilla. Ja kiitos Herralle, että työ tuottaa hyvää tulosta niin, että vuosittain miljoonat kuulevat evankeliumi. Ajatelkaa, vuosittain useat miljoonat kuulevat evankeliumi ja myöskin tuhansia tulee uskoon. Ihan siellä, mihin meidän tosi maavoimien olisi vaikea mennä, mutta onneksi nämä ilmavoimat on liikkeellä ja evankeliumia viedään silläkin lailla. Ja sitten jälkihoitotyö ja jatko on myöskin hyvin saatu hommattua ja hoidettua, kun siellä on kuitenkin eri puolella sitten näitä työntekijöitä, että ei se ole vaan sellaista ilmaa hosumista, vaan lukekaapa vaan näistä lehdistä, niin kyllä on hyvin homma hoidettu. Ja pitkäänhän tässä on jo avaimedekin tätä työtä tehnyt ja opetellut. Ja sitten vielä senkin sano, kun itse on ollut Fidan lähettinä, mitä on oltu tuolla maailmalla, niin Fida ja avainmediahan työskentelevät hyvässä sovussa ja käsi kädessä, että ei siinä ole mitään. Ihan tässä Ukraina auttamisessakin ei ole nyt aikaa kaikkia tällaisia kertoa, mutta sanonpahan vaan, ja se on kiitosaihe, että ei ole kilpailua, vaan yhdessä tehdään ja on vähän eri armotuksia ja eri työkuvia sitten, mutta kaikki nämä meidänkin lähetysjärjestöt, niin, tai nämä molemmat ja mitä muitakin on nimeltä mainitsematta, niin hyvää työtä tehdään ja toiset vaan niin kuin täydentävät toisia. Mä nyt koitan malta olla lukematta näitä. Ottakaa tuolta ja mulla on laukussa lisää. Tuolla pöydällä olikin vielä teillä ihan oikea meininki. Ja muutenkin oli hieno nähdä, tuolla on ilmaista kirjallisuuttakin saatavana. Nythän teillä on varaa välillä ostaakin, kun sitä saa tuolta evankeliumismateriaalia ilmaiseksi, ihan oikea meininki. Näin pitää ollakin ja siihen me on tuolla lähetyskentilläkin totuttu. Tulkoon nyt sanotuksi, että me on oltu Papua Uudella-Guinealla lähetystyössä ja sitten kun Albania avautui, niin sinne lähdettiin, vaikka yksi delegaatio siellä kävi ja ei enää kiinnostanutkaan sinne mennä vielä ainakaan niissä olossa työhön, mutta meitähän se just innostikin, että tuonne just pitääkin viedä, kun siellä ei ole ennen saatu evankeliumia julistaa. Se oli vähän niin kuin tämän päivän, no enpä nyt rupea vertailemaan, mutta siellä ei ollut edes maalaista seurakuntaa. Että niin oli huono tilanne Enver Hoxha, diktaattori Enver Hoxhan aikana ja ne valtakautensa jälkeenkin. Mutta kiitos Jumalalle, tuo 70-prosenttisesti aikaisemmin muslimimaa, onneksi sekin islamin uskokin siellä oli kielletty, niin se ei ollut niin kova vastarinta enää, niin se avautui ja sinnehän lähti lähettiä sitten.
Ja oli hieno nähdä, kun minäkin olin sitten 7 vuotta Balkanilla aluekoordinaattorilla, niin se nousi sieltä 10. eli viimeiseltä sieltä Balkanin maista 3. jo Albania uskovien määrässä, vaikka se on pieni maa, sieltä puolet vähintään lähtenytkin köyhyyttä pakoon, että siellä on jotain 3 miljoonaa enää jäljellä, 3,5 miljoonaa on sieltä lähtenyt muualle, mutta ne on arvokkaita sieluja nekin, ja kiitos Herralle, siellä tuli ihmisiä uskoa, kun vaan mentiin julistamaan. Siitä olisi paljon kerrottavaa, mutta ihan vain lyhyesti, niin 2 kastettiin ensiksi, jonkin ajan päästä sitten 4, 8, 10, 20 ja parhaimmillaan 40 kastettiin, ja viikon sisällä nämä 40 täyttyi Pyhällä Hengelläkin. Että kyllä, ja siellä on jo hyviä työntekijöitä, ihan kansallisia, paikallisia veljejä ja siskoja. On Raamattukoulu, mistä koko ajan valmistuu. Työntekijöitä sai olla sitäkin amerikkalaisten ja brasilialaisten kanssa perustamassa ja siellä opettamassa, mutta onneksi siellä on jo omaa väkeä, ja on lähtenyt Turkkiin ja Makedoniaan ja vähän muuallekin sieltä jo lähetystyöhönkin tällaisen aika lyhyen ajan jälkeen, kun ajatellaan, että nollasta on lähdetty liikkeelle. Että siellä on tuollaiset 20 000 uskovaa varmaan eri puolilla maailmaa, tai eri puolilla maata, joka on ilmansuunnassa. Että ihan mukava muistella ja seurata tilannetta siellä. Sitten me oltu myös Romaniassa käynnistämässä lähetystyötä. Niilo Närhikin siellä oli asialla ja Arto Hämäläinen, ja sitten kerran lähettipäivillä kysyttiin, että olisiko kiinnostusta lähteä sinne opettamaan lähetystyöstä. Ja mehän oltiin valmiit, kun ei muitakaan ilmaantunut, niin vaimoni Marjan kanssa. Ja Herra auttoi, että vuoden aikana, kun siellä kierrettiin ja opetettiin, innostettiin lähetystyöhön näitä isojakin seurakuntia. Siellä on paljon uskovia Romaniassa. Kiitos Herralle. Mutta lähetystyö oli jäänyt aika lailla lapsen kenkiin. Ne ei edes tiennyt, onko heillä lähettiä ja minkä verran. Sitten löytyi, että 8 lähettiä on jossakin Turkissa ja muualla. Niin nyt on jo ainakin 120 lähettiä sieltä myös lähtenyt. Että hyvä alku näinkin lyhyessä ajassa. Albaniaa myöten sieltä tuli jo lähettäjä. Ja sitten me on oltu tuolla Maltalla. Enkä lähde kertomaan, mistä sellainen pieni maa löytyy, mutta sielläkin saatiin tehdä yhteistyötä niiden pienten seurakuntien kanssa ja myöskin tehdä lähetysmatkoja sinne Tunisiaan, mistä muuten tämä liivikin mulla on päällä. Ihan niin kuin sitten myöhemmin, kun oltiin Espanjassakin 5 vuoden työkaus, niin tehtiin matkoja Marokkoon. Ja olisi näistäkin paljon kerrottavaa, mutta kunhan nyt edes luottelee, miten Herra on meitä johdattanut ja ollut mielenkiintoista elämää. Ei aina niin yltäkyllästä se elämä, jos ajattelee sitä Albaniakin, eikä Papua Uusikin, joka ihan niitä kehittyneempiä maita on. Siellä sai olla ihan henkensä kaupalla. Kerran mua ammuttiin 10 metrin päästä, kun ajoin autolla haulikolla, ja luulin, että ei silläkään kertaa ne vaan turhaan osoittele, että niillä on varaa panoksiin, mutta sitten mieli muuttui, kun tuulilasi räjähti rikki ja katoin peiliin ja naama oli veressä. Mutta onneksi oli aurinkolasi ja ei tapahtunut sen pahempaa, ja ei ollut kuin sellaisia pintanaarmoja. Pari hauleja meni tänne kaulavarteen ja olkapäähän. Mutta olisi siinä henkensäkin voinut menettää, mutta onneksi lähetyskäskyyhteydessä erikoisesti on tämä lupaus. Minä olen teidän kanssanne joka päivä, niin kyllä Herra siinäkin varili. Sitten muuten, kun lähdin viemään sitä autoa, missä oli 2 kirveä terän jälkeäkin, kun ne kirveelläkin koitti huitasta, niin lähdin viemään sitä sinne naapurikaupunkiin korjattavaksi, paikattavaksi vähän sitä autoa, niin sieltä puskasta, ne on mustia aika lailla siellä ne asukkaat, ne paikalliset, niin oli yksi kaveri vielä mustemmaksi maalannut kasvonsa jollakin 1000 tervalla tai pihkalla, en tiedä, niin hän tuli siihen kanssa, muistaakseni, se nyt keihää vaan jousipyssyn kanssa, mutta mä sitten sanoin siinä, kun osasin, sehän on helppo kieli tuo pitsinin kieli, jos osaa englantia, kun taas Albania on Euroopan vaikein kieli Suomen ohella kieliopillisesti, niin mä sanoin sille, että saisit hävetä, että me on tultu, Jumala on toiselta puolelle maapalloa meille lähettänyt tänne tuomaan hyviä uutisia teille paremmasta elämästä ja iankaikkisesta elämästä.
Ja sinä tuut nyt mukaan, mennät meidän kimppuun käydä. Ja onneksi ne muut, se koko muu porukka jäi lymyilemään sinne puun taakse, niin se vaan entisestään valkoisemmat ja suuremmat oli kuin lautaset ne silmät, kun hän kuuli tämmöistä paikallisella kielellä ulkolaiselta valkolaiselta. Ja kyllähän sitten itse siitä perääntyi. Ja ei muuta kuin tuli vaan hyvä hymy ja kiitos aihe taas. Ja kerran joudun semmoisen heimosodan keskellekin. Että kysyin siellä, kun siellä, silloin ne vielä oli tosiaan keihäillä ja jousipyssyillä, niillä alkaa olla jo kovat piipussa enemmän niissä heimotaistelussa. Kyllä niissäkin siellä aina kuoli muutama, ja se oli muuten jännä. Se on niin vahva perinne niille, että pastoritkin joskus lähti mukaan, ja sitten kun oli sodat käyty ja sotilaat oli osasta kuollut tai haavoittunut, niin sitten taas jatkettiin siellä väkevästi niitä kokouksia. Välillä oli kirkot kiinni ja sodittiin, että se vähän niin kuin oli sellaista ajankulua ja harrastusta, mihin oli totuttu. Mutta kerran mennessä, kun minulla oli yhdelle pastorille asiaa, niin kysyin, että kai tuonne tohtiikohan tuonne mennä, kun sieltä noita nuolia tulee. Niin sanoin, no ei, me ollaan ihan varmoja, mutta ei kai ne nyt sua, kun olet valkolainen, niin sieltä ammu. Mutta eihän ne välttämättä nähnyt, kun mä sellaisella pikku Suzukilla köröttelin ja siinä oli lasit tietenkin auki kuin kuuma ilma. Ja sieltä alkoi suharella niitä nuolia, niin kyllä mä sen verran usko horjuu, että tämä järki voitti, että minä käännin kyllä takaisin ja varjelui ihan sillä lailla luonnollisesti, että en lähtenyt uhmaamaan. Kyllä mä kerkisin se sitten viikon parin päästäkin se asia hoitaa, kun oli muutenkin tilanne rauhoittunut. No, tässä vähän rönsyilee tämä puhe, mutta nyt minä mainostan tällaista kirjaa kuin Vihasta rakkauteen. Tämä kertoo Yasir Erikistä. Onkohan joku nähnyt avainmedian kanavalta jostakin YouTubesta tai mistä näitä? Eihän se tarvitse kuin googlaa, niin niitä löytyy kyllä. On tosi vaikuttava puhe. Hänhän puhui tuolla lähetyskonferenssissa. On siis ihan mahdoton puhe. Hän jätti yhdessäkin vaiheessa sellaiseen jännittävään tilanteeseen sen puheensa, että kun hän oikein tosi muslimina, niin kävi sellaisen hymyilevän ja iloisen kristityn kimppuun kaveritensa kanssa. Hakkas niin pahasti, että jättivät hänet sinne kuolemaan. Ja hän sitten jätti sen siinä vaiheessa kertomatta, miten siinä käy. Että kaikkia jännitti, että miten tosiaan kävi, että onko tämä murhamies tämän kirjan kirjoittaja. Ja lukekaa täältä kirjasta, teki sitten tarkemmin. Mutta hän on tosi hieno veli. Koranikoulussa, moskeissa ja kotonassa hän oppi yhden asian, hän oppi vihaamaan. Isä jätti hänet sinne kauaksi korpeen, taisi olla 8-vuotias. Ja poika odotti, että milloin isä tulee hakemaan takaisin, kun ei puhunut mitään, sinne vaan jätettiin. Ja odotti päivän, 2 viikon, kuukauden, 2 vuotta siinä muistaakseni meni, kun isä tuli hakemaan. Ja tuo koulu oli tehnyt tehtävänsä. Ja Hän oppi tosiaan vihaamaan uskovia halveksi. Toisuskoisia oli valmis tappamaan heidät. Mutta kiitos Jumalalle. Yasir Erik kääntyy kristinuskoon. Hänen perheensä julistaa hänet kuolleeksi ja hänen täytyy paeta Pohjois-Sudanista. Te tiedätte varmaan Pohjois-Sudan. Sudani on tosi tiukka paikka, niin kuin siellä on kova uskovien vaino. Hänen piti paeta. Ja isä tosiaan symbolisesti järjesti hautaiset, että arkku upotettiin sinne maan pove, mutta onneksi Yasir ei ollut siellä kuitenkaan, hän kerkisi paeta. Ja nyt hän palvelee avainmediassa, että tämmöinen suunnitelma Jumalalla oli hänen elämänsä varten. Ja no, lukekaa itse, ei tässä nyt keritä tuo enempää. Ja vielä tuo, mitä jo mainitsin, tämä Alhaajat. Arabiankielisestä kanavasta tämä ohjelma. Se on nyt viimeinen video ja katsotaan, lopetetaanko siihen. No ei vaiskaan, kyllä me vielä jatketaan jonkin aikaa, mutta nyt vielä tämä video ja puhukoon se puolestaan. Proclaim the gospel of Christ to Muslims, while at the same time unveiling the deception of
different program series each year and support our broadcasting by providing follow-up to viewer inquiries. Our team is committed to church planting within the Muslim background believer community and publishes literature and discipleship material for this purpose. Today, we are witnessing a historic change of momentum in the Muslim world. In many countries, people are able to hear, for the first time, not only what imams and clerics say, but what Jesus Christ says. Al-Hayat has stirred the world of social media by causing a landslide of responses and reactions from the region. In recent years, our programs have received tens of millions of responses, reactions, or comments. Our follow-up team reports that thousands of individuals turn to Christ each month. Al-Hayat wants to extend its influence into all the Muslim world. There are many indigenous people groups in Algeria, Tunisia, Libya, Mauritania, Somalia, and Yemen who still are without the gospel being preached in their own dialect. Also, Al-Hayat wants to support churches in Europe as they confront refugees from Muslim countries and share the gospel with them. Al-Hayat needs prayer and financial support in order to continue to broadcast and produce content and to provide the organizational capacity needed to support our program initiatives. Jos haluat tietää enemmän työstämme ja tukea lahjoituksen muodossa, ole hyvä ja käy sivuillamme osoitteessa avainmedia.org. Toivotamme sinut tervetulleeksi rukouskumppaniksemme maailmanlaajuiseen verkostoon, ettei yksikään hukkuisi. Joskus uskovilla on vähän semmoinen väärä käsitys, oikeastaan itsekäs käsitys tästä rahan pyynnöstä, kun haastetaan ihmisiä uhraamaan Herran työhön, että aina ne on pyytämässä. Mutta kyllä kelpaa pyytää Herran työhön varoja ja kehottaa toinen toistamme siinäkin asiassa. Ja kaiken lisäksi, kun siunaus on luvattu myöskin antajille ja lahjoittajille, mihin muuhun me voitaisiin arvokkaammin käyttää niitä varoja, mitä Herra on meille uskonut. Oli niitä enemmän tai vähemmän, niin onhan se nyt arvokkain työ, kun on sielujen pelastamista kyse ja evankeliumin viemisestä niille, jotka ei ole vielä sitä saaneet vastata tai edes kuulla. Niin kuin Oswald C. Smith, kuuluisa lähetyspioneeri, niin kanalainen, niin on sanonut jopa näinkin voimakkaasti: kenelläkään ei ole oikeutta kuulla evankeliumia kahteen kertaan ennen kuin kaikki ovat kuulleet sen kerran. Niin se on valtava mahdollisuus, että me saadaan olla, vaikka ei itsekään lähdettäisi. Kyllä niinkin voi tehdä ja siihenkin Herra varmaan meitä kehottaa, mutta vaikka ei kaikki tietenkään pääsisi lähtemään, eikä ole tarkoitettukaan ihan sinne paikan päälle noille lähetyskentille ja jonnekin suljettuihin maihin, niin kaikki voi kuitenkin toteuttaa tätä Jeesuksen viimeistä käskyä ja sillä lailla osoittaa rakkautensa häntä kohtaan, että sitten tukee niitä, jotka menee ja sitä työtä, mitä tehdään sielujen voittamiseksi ja maailman kansojen evankeliumiseksi. Kyllähän te muistatte varmaan roomalaiskirjeestä, sen varmaan muistasi ulkoakin, mutta luetaan nyt tästä tutusta käännöksestä, että kuinka he voivat kuulla, ellei ole julistajaa, kuinka he huoltavat avuksensa sitä, johon eivät usko, ja kuinka he voivat uskoa siinä, että eivät ole kuulleet, ja kuinka he voivat kuulla, ellei ole julistajaa. Näin se on, julistajaa tarvitaan, mutta tarvitaan samalla lailla myös lähettäjiä ja työn tukijoita, esirukoita. Kuinka kukaan voi julistaa, ellei ketään lähetetä? Tämä on mullakin ja meillä ollut ihan henkilökohtainen kokemus, niin kuin jo sanoin, että kyllä siihen tarvitaan sitten taustajoukkoja myös. Ja kiitos Herralle, että tämmöinen mahdollisuus on sitten olemassa, että kaikki saadaan olla täysillä mukana. Kiitos Herralle ja saako Herra oikein uudistaa meidän lähetysnäkymme ja hätäämme hukkuvista sieluista. Ihan niin kuin Paavalilla, tämä on minulla ihan nuoresta ollut sydämellä.
tällainen lähetys näkyy, kun Paavali sanoo, olen pitänyt kunnianani olla julistamatta evankeliumia siellä, missä Kristuksen nimi jo on mainittu. Pitää ihan painottaa joka sana, että se menisi perille, kun me on totuttu niin tähän ylensyömiseen täällä Suomessa. Että mikä ei oikein enää kelpaakaan, kun kaikenlaista on tarjolla ja me vaan ravitaan itseämme ja toiset on koko ajan nälässä ja hukassa. Vaan niin kuin kirjoitettu on, ne joille ei ole julistettu hänestä saavat hänet nähdä, jotka eivät ole kuulleet, ne ymmärtävät. Suosittelen lämpimästi ihan oman kokemuksen pohjalta, että on hieno lähteä tälle tielle ja lähetysasialle. Ja tietysti toivoisi enemmänkin olevani vielä Herran käytössä näissä tehtävissä, mutta kaikista olen kiitollinen, mitä on saatu kokea. Ajatelkaa tuota, senkin Oswald G. Smith on jostakin kirjasta on sen lukenut, niin saanut tällaisen ilmestyksen tavallaan tuosta ruokkimisihmeestä, kun Jeesus ruokki ne 5000 miestä ja naiset ja lapset päällä, että olisi ollut vahinko, jos opetuslapset olisi vaan siinä eturiveille jakaneet sitä sapuskaa, leipää ja kalaa. Ja koko ajan, siellä, mitä kauempana toiset oli, niin sitä vähemmälle tai kokonaan ilman siellä olisi sitten jääty. Ja sen takia Jeesus, niin kuin muistatte, yhdessä evankeliumissa kerrotaan tarkemmin, se kerrotaan muuallakin, mutta siellä kerrotaan yhdessä evankeliumissa, että Jeesus huolehti, että nämä kansanjoukot jaoteltiin sellaisiin 50-100 hengen ryhmiin. Silloin oli niin kuin järjestys, niin kuin sanotaan järjestys se olla pitää. Niin ei, silloin vältyttiin se virhe, mihin me syyllistytään kristikuntana helposti. Varotaan tätä, että eturiveille vaan annetaan jatkuvasti ja unohdetaan ne kaukana olevat, jotka koko ajan on jääneet ilman. Pitää sen verran olla tasapuolisia ja rakkaudellisia jotenkin kohtaa, että mentäisiin nimenomaan tavoittamaan niitä, jotka on vielä jääneet kokonaan paitsi. Eli evankeliumattomille ja vähän evankelioidille kansoille, että kaikki saisi kuulla evankeliumia. Ja sitä avainmedia ainakin tekee. Kiitos Herralle, niin kuin olette kuullut ja nähneet tästä. Että siinä mielessä mä arvostan, koska se on tämä roomalaiskirjan 15. luvun ohje ja Paavalin näy mukaista jakeista 20-21, mitkä mä jo täällä ulkoa luettelin. Niin keskitytään enemmän nyt siihen, että viedään evankeliumia niille, jotka eivät sitä kuulleet, tai kuulleet hyvin vähän. Ja joku on sanonut, että mitä kauemmaksi valo loistaa, sitä paremmin se valaisee myös lähitienoa. Ja antaessaan saa ja niin edelleen. Lähetä leipäsi vetten yli, sillä ajan pitkään sinä saat sen jälleen. Ei siinä mitään menetä. Koitetaan saada vaan itsemme ja kanssamatkaajamme innostumaan tästä tehtävästä, jonka Jeesus meille ainoana tehtävänä jätti ennen taivaaseen astumista. Menkää kaikkeen maailmaan, saarnatkaa evankeliumia kaikille luodoille. Ja minä olen löytänyt esimerkiksi Johanneksen evankeliumi 14. ja 15. luvusta peräti 6 mainintaa siitä, että jos me yleensä Jeesusta rakastamme, ja siihen kaikki varmaan sanoo aamen. Mutta katsotaan, aamen vähän vaimenee, kun katsotaan, mitä se niin käytännössä tarkoittaa. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Ja hänen tärkein viimeinen käskynsä oli tämä lähetyskäsky. Jolla on minun käskyni, joka ne pitää, hän on se, joka minua rakastaa. Jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanani. Hänen viimeisiä sanoja oli, että menemme kaikkeen maailmaan saarnaamaan evankeliumia. Joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanojani. Herra, paratko ja varjelko, että ei pidettäisi lähetyskäskyä ja osoitetta sillä lailla, että me emme lähetyskäsky antajaa juurikaan rakasta. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani. Amen. Te olette minun ystäväni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Onhan sillä muitakin käskyjä, mutta ei se nyt ole mikään vähäpätäinen käsky, koska Jeesus ennen taivaaseen astumista on tällaisen tehtävän ja käsky antoi meille kaikille mennä kaikkeen maailmaan, saarnaamaan evankeliumia, ilosanomaan kaikille luoduille. Minulla on tuota tammikuun numeroakin vielä avaimediasta, jos unohdatte tuon, niin siellä on tuota erään lähetystyöntekijän kirjoitus
tästä asiasta. Ja tämä kirjoitus päättyy, se on ihan täällä tuota sivulla 7. Tammikuun numerossa minulta saatetaan, jos teitä, mutta koittakaa etsiä se vaikka kotoa vielä. Kun tältä haastateltavalta lähetiltä kysyttiin lopuksi, minkä hengellisen terveisen haluaisi lähettää lukijoille, niin tuli mieleen sellainen lyhyt ja ytimekäs, joka on minua paljon puhutellut. Ja tällainen sana tai totuus, this short life will soon be past, only what's done for Christ will last. Eli tämä lyhyt elämä on pian eletty, pysyvää on vain Kristukselle tehty. Oletteko samaa mieltä? Kyllä se näin vaan Raamattu opettaa, ja me sen sydämessämme koemme, muistetaan tämä. Ei eletä itsellemme, ei eletä tälle maailmalle. Kootaan aarteita taivaaseen. Edes tämä jäljellä oleva aika, jos se on jäänyt turha vähälle tähän mennessä, antakoon Herra anteeksi ja uudistakoon tekonsa meissä. Meitä kaikkia tarvitaan. This short life will soon be past, only what's done for Christ will last. Tämä lyhyt elämä on pian eletty, pysyvää on vain Kristukselle tehty. Luenpa vielä, Jaana, mulla on vielä pari kirjaakin, lyhyesti esittelen ne. Eli Malek Meselmani niminen henkilö on kirjoittanut tällaisen kirjan kuin Miekka jae. Hän on tämä kirjoittaja syyrialainen islamin tutkija ja historioitsija. Hän kertoo, kuinka yhdestä Koranin tunnetuimmasta jakeesta, eli 9. suuran jakeesta 5, jota yleisesti kutsutaan miekkajakeeksi. Pahan tuntunen ja kuulonen jae. Ja se johtuu siitä, että siinä jakeessa kaikkia uskollisia muslimeja käsketään tappamaan vääräuskoisia, eli kristittyjä. Ja sama mies on kirjoittanut naisen asemasta Koranissa, ja luenpa pari pientä riviä täältä, en paljon enempää kehtaan näin julkisesti lukeakaan, mutta kotona salaa voitte sitten lukea koko kirjassa. Aina kun vaimon käytös suututtaa aviomiestä tai kun hänen toimintansa ei ole aviomiehen mieleen, vaimoa voi lyödä. Eli se on ihan luvanperäistä tuolla islamin uskossa. Eli 10 tällainen kirja ja 3 eurolla tämä pienempi kirjanen. Ja jos rahat menee, niin kuin tietysti toivon, tuohon uhriin, niin sitten voi antaa nimeä ja osoitteen. Ei saa tarvitse hävetä tässä yhteydessä. Voi tällaisella lapullakin tilata. Tai kirjat saa heti, mutta lasku tulee sitten myöhemmin, jos ei nyt enää kirjojen rahat riittäisi. No niin, tehdäänpä nyt niin, koska eihän tälle tule loppua, kun tämä varmasti ei oikein innostu sitten menisi pian pitempään. No, luenpa vielä muutaman, ajatelkaa, tässä on 58, niitä löytyisi lisääkin todistusta näiltä Alhaajat-kanavan kuulijoilta, 6 sivua, niin minä luen täältä muutaman malliksi. Eikä nämä ole mitään keksittyjä, sillä mielessä mitään mallia on, vaan tällaisia henkilökohtaisia todistuksia. Eräs Hussein-niminen mies Syyriasta kirjoittaa, minusta tuli kristitty katsottuani Wahidin ohjelmia Alhaajat kanavalta. Kävin opetuslapseutuskurssin ja olen nyt menossa kasteelle. Sitten eräs Jassir-niminen Irakista kirjoittaa, olen Jassir, Irakista olin muslimi, mutta nyt olen kristitty ja Herramme Jeesuksen. Herramme Jeesuksen seuraaja Alhaajatin ohjelmien vaikutuksesta. En ole vielä päässyt kasteelle. Olen yrittänyt saada yhteyttä paikallisiin pastoreihin somen kautta. Voisitteko auttaa, koska haluaisin mennä kasteelle, siunausta. Ja se ei ole ihan niin yksinkertaista kuin meillä täällä. Tuolla kerrankin, kun olin Hannu Lahtisen kanssa Etiopiassa käymässä siellä muslimialueella, missä oli sellaista herätystä, että siellä tuli sellaisia yli 100 hengen kastetilaisuuksia melkein kerran kuussa. Niin me silloin aamuyöstä kastettiin siellä, tai oltiin mukana, emme kastettu, mutta saatiin olla paikan päällä. Niin seuraavana päivänä, kun kokoonnuttiin yhteen yöllä pienessä huoneessa, pienessä altaassa, kastettiin satakunta henkeä, sehän kesti tuntikausia, niin 2 oli jo ainakin seuraavana aamuna jo otettu kiinni ja viety vankilaan. Että
ei se niin helppoa ole, mutta kasteelle mennään, kun kerran Raamatussa näin meitä ohjataan eteenpäin uskon tiellä. TV-kanavanne on vaikuttanut suuresti elämääni. Olin Koranin puolesta puhuja, mutta intensiiviset ja laajamittaiset tutkimukseni johtivat minua yhteen suuntaan. Jeesus on ainoa tie. Näin Moona-niminen sisar kirjoittaa jostakin. Al-Hayatin sosiaalisen median työllä on ollut suuri vaikutus elämäämme. Työnne laittoi minut tutkimaan islamin taustoja ja oppeja. 2 vuotta sen jälkeen aloin tutustua kristinuskoon. Kävin pitkiä keskusteluja ja jälkihoitotyöntekijänne kanssa, siis jälkihoitotyöntekijänne kanssa, ja lopulta rukoilin pelastusrukouksen, kertoo Bashir Marokosta. Lopulta rukoilin pelastusrukouksen hänen kanssaan. Rukoilkaa, että löytäisin seurakunnan. Kerran muuten tuolla Marokossa oli myös mielenkiintoinen tilanne, kun 11 kaupungista kokoontui yön aamujen tunteena salaiseen paikkaan ihmisiä päiväksi. Sain siellä olla mukana. Sekin oli ihan armoa, kun ne on hyvin epäluuloisia ulkolaisia kohtaan, joita eivät tunne. Ja ymmärrän sen, mutta ja mulle jo tuli viesti, kun oli siellä Espanjan puolella, en siitä pitkään ole sinne Marokkoon, niin tuli viesti, että kyllä taitaa niin käydä, että ei ne nyt ota vieraita sinne. Ja mä ajattelin, että olin kuitenkin rukoillut sitä, ja mä ajattelin, että mä menen nyt vielä Marokon puolelle kaiken varalta. Ja sieltähän Marokosta, siitä kyseisestä kaupungista, tunsin niitä joitakin veljiä, niin nehän otti mut kuitenkin mukaan. Ja siellä esimerkiksi yksi ISIS-taistelija, entinen sellainen onneksi, niin kastettiin toisten joukossa. Ja yhdestäkin kaupungista tuli sen kaupungin ainoat 2 uskovaa sinne kasteelle. Oli tosi koskettava. 11 kaupungista kokoonnuttiin yhteen ja siellä kastettiin aika monen joukko sellaisessa vaan pienessä tuollaisessa puhallettavassa uima-altaassa. Hyvä, että vesi just nippanappa riitti sitten, kun sinne upotettiin kasteen hautaan. Mutta kyllä te nyt vähemmälläkin varmaan uskotte, ei se nyt tästä paljon parane, niin pääsette taas kotiin, mutta toivottavasti ette pääse rauhoittumaan, vaan menette Herran eteen, jos ei täällä, niin siellä kotialttarin ääressä, ja minä olen vaan tehdä samaa, että ollaan samassa veneessä. Annetaan, se on mun ehdotus ja pyyntö, loppuelämä Herralle ehdoitta ja koko sydämisesti. Sitä ei tarvitse sitäkään päätöstä myöhemmin katoa. Saadaan vaan elää mielenkiintoinen ja rikas elämä ja kantaa hedelmää Jumalan valtakunnan hyväksi. Ja niin kuin ennen sanottiin, tosiaan lyhteitä taivaan aittoihin. Minä haluan lopuksi vielä lukea sellaisen runoon, jonka käänsin joskus 50 vuotta sitten englannista suomeksi. Minulla sitä alkuperäistä Sissi Grantin runoa tallellakaan, löysin se T.L. Osborne Foundationin Faith Digest-nimisestä lehdestä, ja puhutelkoon se nyt, olkoon se vähän meille niin kuin sellainen loppurukous ja kutsun vastaanottaminen siihen, että me tehtäisiin vielä jonkin verran enemmän hukkuvien sielujen eteen ja Herramme kunniaksi ja kadonneiden etsimiseksi. Jeesus on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä kadonnut on. Ja juuri ne on erityisesti kadoksissa, jotka ei ole vielä saaneet evankeliumia kuulla. Niin kun me avainmediaa tuetaan ja sen työn puolesta rukoillaan, niin silloin ollaan ainakin näitä kadonneita etsimässä ja viemässä evankeliumia juuri niille, jotka sitä ei ole vielä kuulleet, niin kuin Paavalikin teki, ja olkoon hän meille näyttämässä tietä sellaisena pakana apostolina, että meistäkin tuli semmoisia pikkupaavaleita Herran armosta ja hänen kutsustaan. Noustaan ylös, ja tässä se haaste nyt tulee. Jos on jäänyt haasteet vähällä, niin loppuu oikein sydämestä. Ainakin minua tämä on haastanut 50 vuoden ajan. Siitä on jo 58 vuotta, kun sain tulla uskoon. Mutta vielä haluan tietysti Herraa palvella ja rukoilla, että saisi vielä enemmän olla hänen käytössään. Ei tiedä, miten lyhyt on enää jäljellä oleva aika. Ajankellon näetkö sä? Viisarit on yli 11.
Viimeinen tunti lähestyy yötä. Päivää ei ole enää toista. Näetkö sinä varret viljan, elopellon vaalenevan? Taivaalla jo jylisee, salamoi ja pimenee. Katso vielä elon Herraa, päänsä hän nyt kumartaa. Näetkö hällä kyyneltahraa? Sulle nyt hän viittoaa. Tahdotko vielä huvitella, tahdotko levätä nukkua? Vajaa tunti on enää sulla, vain hetki korjata eloa. Työ sua odottaa vainiolla, sielun työtä sulle juuri. Tartu sirppiin todenteolla, sielun huuto on niin suuri. Herra, tässä me olemme sinun pyhien kasvosi edessä. Ja samalla kun kiitämme siitä valtavasta armosta, että meidät syntiset ja kadotetut olet armosi ottanut. Meillä on hätä niistä, jotka eivät sinua vielä tunne, jotka ovat menossa kadotuksen vaivaan. Ja sanasi kehottaa meitä kuitenkin pysäyttämään niitä, joita kuolemaan viedään ja pelastamaan ne, jotka surmavaikalle hoippuvat. Kiitos Herra, että olet kutsunut meidät kaikki tähän maailman arvokkaimpaan ja tärkeimpään työhön. Ja kiitos, että jokainen saa olla siinä mukana, jos vain haluaa. Joko lähteä tai lähettää, tukea taloudellisesti ja rukoilla niiden puolesta, jotka menevät ja tekevät. Ja anna meille sellaista sielujen voittamisintoa ja viisautta, niin kuin sanasi sanoo, viisas voittaa sieluja. Ja me niin kuin Jaakobin kirjassa kehotetaan, rukoillaan sinulta viisautta, että olisimme viisaita tässä haastavassa työssä ihan alkaen omasta Jerusalemista ja sitten Samariassa koko Juudeassa aina maailman äärin saakka. Kiitos, että meillä on mahdollisuudet käyttää varojamme parhaalla mahdollisella tavalla. Ei eläksemme itsellemme, me pärjäämme kyllä vähemmälläkin täällä hyvinvointivaltiossa. Mutta niin monet ihmiset nääntyvät nälkään ilman elämän leipää. Ja me voimme viedä sitä heille. Me voimme auttaa. Herra, näethän sinä, että sitä me myös haluamme tehdä, ja jos emme halua, niin armahda meitä ja uudista tekosi meissä, että edes jäljellä olevan ajan eläisimme, Herra, sinulle. Ja osoittaisimme käytännössä rakkautta sinua kohtaan tottelemalla sinun viimeistä käskyäsi. Kiitos, Herra, että siunaat tätä vireää seurakuntaa ja näitä onnellisia lapsiasi täällä ja myöskin siellä nettilähetysten ääressä. Herra, uudistattekosi meissä ja tee meistä sielujen voittaja, ihmisten kalastajia, että tavalla tai toisella saamme olla tässä lopun ajan elonkorjussa vielä mukana. Sinä olet luvannut, seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia, joten me, Herra, pyydämme armoa seurata sinua ehyellä sydämellä ja sanasi ohjeiden mukaan täyttääksemme sen kutsumuksen ja tehtävän, minkä olet meille armossasi antanut ja mihin meitä tänäkin päivänä kutsut, olemaan sinun työtovereitasi ja tarjolla pitäen elämän sanaa ja hoitamaan tätä sovituksen virkaa, eikä niinkään olla juoksemassa omilla asioilla. Kiitos, Herra, että sinä annat meille laiminlyöntimme ja itsekään elämäntapamme anteeksi ja uudistattekosi meissä. Ja tapahtukoon sellainen perusteellinen, kestävä uudistus, että niin kuin sanasi lupaa ja toteaa ja sanoo, sisällinen ihminen päivä päivältä uudistuu. Että me menisi tämän maailman mukaan, vaan muuttuisimme, Herra, sinun läsnäolossasi ja sinun sanasi mukaan ja sinun
meitä kutsuessa tänäkin armon päivänä. Nähdä siunaamaan tätä seurakuntaa ja kaikkia, jotka ovat netin kauttakin tätä sinun kutsuasi ja meille esittämäsi haastetta olleet kuulemassa ja vastaanottamassa. Rukoilemme sitä, että emme olisi niin kuin mies, joka katsoo peiliin ja pian unohtaa, vaan että meistä tulisi sanan ei ainoastaan kuulijoita, vaan ennen kaikkea myös sanan tekijöitä. Jeesuksen nimessä ja sinulle kiitos ja kunnia. Paranna myös, Herra, meidän sairautemme. Sanasi kehottaa meitä rukoilemaan toistemme puolesta, että parantuisimme. Niin kuin minut olet parantanut kroonisesta nivelreumasta, että voisin jatkaa työtä sinun peltosarallasi Elovainiolla ja vaimoni. Olet parantanut syövästäni, että hän vielä on hengissä ja täysin terve, kun sinä olet ihmeen tehnyt hänen kohdallaan. Ja varmaan täällä on muitakin, jotka ovat kokeneet parantumisihmeitä, mutta varmaan on myös sairaita, ja ainakin siellä netin ääressä. Julistamme Jeesuksen nimessä terveyttä tässä ja nyt. Tapahtukoon sellainen ihme, minkä teet minun kohdallani, että jos ei heti tule terveys nyt, kyllä sinä senkin voi tehdä, mutta jos meidän uskomme vähänkin on siinä rajoittavana tekijänä, niin kai meillä kaikilla sen verran uskoa. Se, jonka sinä, Jeesus, voit vaikuttaa meissä, että niin kuin minullekin annoit sen armon, että minä sain sellaisen uskon, että kahdessa viikossa minä paranen, ja niin myös tapahtuu Jeesuksen nimessä. Ja miksei täällä nämä ystävät voi parata jo vaikka viikossa tai vaikka päivässä, halleluja, tai vaikka huomen aamuna, jos ei nyt heti ole vielä sellaista lapsenomaista uskoa, niin aamulla on mielenkiintoista herätä uuteen päivään, jos malttaa yöllä edes nukkua odotellessa sitä ihmettä, että niin vaan on vaivat väistyneet tai väistymässä. Pidetään, ystävät, uskon Jumalaa ja antaa parantumisen tulla vaikka vähitellen. Sellaisiakin ihmeitä voimme lukea Raamatusta, että jos ei kerralla parantunut, niin pikkuhiljaa, mitä niistä lukemaan, kyllä te muistatte. Tällaisia löytyy täältäkin ja näin sinäkin voit, ystäväni, parantumisihmeen kokea. Halleluja. Me kiitämme etukäteen tästäkin, että sinä vielä teet ihmeitä tänä päivänä, olet Herra meidän parantajamme ja myöskin täytät meitä pyhällä hengellä ja tulella, ja niin me tulemme olemaan sinun todistajasi alkaen Jerusalemista, Juudasta, Samariasta aina maan ääriin saakka. Jeesuksen nimessä. Kunnia Jumalalle. Halleluja. Aamen. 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 Lämmin kiitos mieleenpainuvasta esittelystä, mitä Avainmedia tekee. Ja tänään varmaan päätellään tätä nettipuolta lähetystä tähän, ja siunausta kaikille, jotka katsotte tätä sitten myöhemmin siellä YouTuben kautta. Siunausta teidän elämään ja olkaa mukana Avainmedian tärkeässä työssä myös siellä. Tehdään tätä yhdessä. Aamen.